Moikka, mä oon Mia ja opiskelen floristiksi Osaolla. Mä näytän teille tänään, miten syntyy tämmönen kaunis jouluinen kranssi sisätiloihin. Ja tehdään tämmönen puolikas kranssi. Mulla on mallikappaleena tässä tämmösen rottingipohjaan tehty ja me tehdään tässä sitten tällainen vaneeriseen pohjaan. Mä oon varannut tähän rautalankaa ja sitten erilaisia jalohavuja lisäksi. Ja lähdetään sitten pyörittämään. Ei tarvi solmuja käyttää, koska rautalanka jämähtää sitten kyllä siihen paikalleen ihan hyvin. Kun laitetaan näitä materiaaleja sillä tavalla vaihdellen, niin saadaan semmoista kaunista vaihtelevuutta tähän tuotokseen. Kivasti sävyt elää ja nyt kun on suosittua tämmönen boheemi-ilme näissä kransseissa, niin sillä tavalla kun tehdään eri mittaista pätkää ja osa saa olla ihan semmoista reilun mittaistakin, niin saadaan siihen sitten vähän semmoista kivaa lennokkuutta ja elävyyttä siihen valmiiseen joulukranssiin. Jalohavujen lisäksi mulla on täällä tällaista mimosaa, jota voi käyttää vähän samalla tavalla kuin eukalyptusta. Tuo kaunista tuommoista pastellista vihreätä vaaleeta sävyä tähän meidän joulukranssiin. Ja toimii sisällä oikein mukavasti kuivaa, kyllä huoneilmassa, mutta säilyy kauniina. Eikä varise, jos sitä ei kovasti käsittele. Sitten on vielä eukalyptuksen marjoja, jotka antaa kans ihanaa koristearvoa sitten tähän joulukoristeeseen. Näitä ei tarvi olla paljon, että riittää, että ihan sinne tänne muutama oksa laitetaan, niin siitä tulee sitten koriste. No niin, nyt me ollaan päästy tässä aika lailla puoleen väliin, ehkä vähän ylikin. Ja tässä alkaa nyt hahmottua vähän tämä kuvio paremmin. Ja jatketaan vielä jonkun matkaa, sitten meillä alkaa olla valmis kranssi. Mutta tässä kohtaa kannattaa huomioida sitten, että ei lähde enää se työ leveneen, vaan huolehditaan, että pikkuhiljaa aletaan jo taas kaventaa sitä työtä, niin siitä tulee sitten kaunis silmälle ja sopusuhtaisen näköinen. No niin, nyt ollaan päästy siihen vaiheeseen tätä työtä, että päästään päättelemään. Ja päättelyitä on tietenkin monenlaisia, mutta mä itse tykkään päätellä sillä lailla, että näitä varsia saa jäädä vähän näkyviin tähän työhön toiseen päähän. Eli sieltä poistan neulaset ja lehdet ja sitten viimeistelen tämmöisellä sievällä nipulla. Ja pyöräytetään siitä vielä nämä tiukasti ympäri. Katkaistaan tuo rautalanka. Ja tehdään tänne sitten solmu. Tuolla vääntämällä. No niin, sitten kun on havujen kanssa työ tehty, niin viimeistellään tämä kranssi kauniilla satiininauhalla. Ja tuossa näkyykin tuossa valmiissa mallissa, on tehnyt tuommoisen tuplarusetin ja työstetään myöskin tähän semmonen. Ja se onnistuu niinkin yksinkertaisesti, kun otetaan kaksi eri mittaista nauhaa. Toinen tämmönen vähän pidempi ja toinen saa olla vähän lyhyempi. Kiepautetaan pidempi nauha ympäri tuohon ja sitten ihan yksinkertainen solmu. Ja tästä lyhyemmästä tehdään sitten ylimääräinen ruusuke ikään kuin tonne sisälle, niin saadaan sinne sitten vähän niitä lenkkejä lisää. Kiristetään tällä pitemmällä nauhalla. Ja sitten voi halutessaan vielä siitä tehdä yhden rusetin, niin saadaan semmoinen oikein ihana jouluinen muhkea. Nyt meidän kranssi on sitten valmis ja
näiden ohjeiden pohjalta sit jokainen tekemään semmoinen oma kaunis ihana joulukranssi koristamaan kodin joulua. Rauhallista ja ihanaa joulua kaikille. Osao. Kaikki on mahdollista.